kuunnella, mitä se on tuommoinen jumputus. Onko se musiikkia vai mitä se on, kun jumputtaa? Eihän tuollaisessa on minkään näköistä järjen mieltä. Kyllä se on niin, että se on se nykynuoriso aivan mahdottomaksi mennyt. Tuosta keskellä päivää. Menisivät näkkii töihin. Loppuu semmonen jomputuksen tekeminen keskellä kyllä ja kirkot ihan vieressä. Niin oma kahoja suusta ja heti päivänä on. Tupakkat ja kalaa juua, vaikka aatolla ollo. Ja semmoista se kielen käyttökin, nyt tulee niin paljon kaikenlaisia sukuelimenkuvia mieleen. En pysty kyllä käydä. Kyllä minä oon sitä ihmetellyt, miten se ei isseis pulloa ikinä tarttunut. Sehän on melko raitis mies. Minä sitä silloin kahtelin, kun 60-luvun lopussa, kun oli se SM-hiihto sillä niin kova homma, että siinä voitti ja vaikka mitä. Niin eivät ottaneet maajoukkueeseen olympialaisiin. Se oli niin kova paikka sille. Mutta kyllä minä kahtotan, nyt se pullo tarttuu aivan varmasti, eikä tuosta tuu mitään tuota hommasta. Ja niinhän se vaan rintarottingilla meni sitten. Sanoikin vaan, että jos se olympialaisiin keleppu, niin kaastaa sitä johonkin muualle kyliin. Onkohan se viinapiru sitten hypännyt siitä yli? Ettei vaan sinun ois tullut. Kyllä saat tarkkana olla sen juomisen kanssa. Kyllä vaan ruppee juomaan. Se on niin monta ukkua ja akkaa vienyt tuonne maan alle, että kyllä viittis katsoa, kun ette sinäkin meet. Se on enoskin niin paha tappaus sen viinansa kanssa. Mitenköhän kun sinä teet se hommia, niin se ei varmaan muuta tee kuin ryppyä vaan joko pää. Nuoret ukot parhaassa iässä sinne rintamalle on laitettu ja eihän siitä pääse leviä. Kai sen verran ehti valtokkiin, että rakenni tämän talon ja tuosta nuo pari pellot laittoi kunnolla. Minä tiedän, että se ei ole ihminen. Sillä on sijasorkatkin. Minä sen sanon, että siitä eläimien pellaavaa korttia. Siitä ei hyvää seuraa. Minä tiedän, että minä oon sanonut. Isänsäkin tappoi, niin en tiedä mitenkään muulle. Se on niin, että se tulee kanssa ei pidä leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se paloi nopii ja ne lehmät, kun ne huusi siellä. Kyllä se oli niin kamalaa. Kyllä minä sanon, että ne tulitikkuleikit pitää jättöä. No milloinkaan ei se äätis tullut sieltä Epsaniasta, vaan mihin ne meni? Kyllä ne on ollut siellä kauan. Mikähän siinä on, kun ei Suomen kesä kelpoo. Minä oon ainakin 78 kesää ollut Suomessa ja ei vahtava, kun ainakaan rahat loppuu. Ja siinä on sulle vähän rahaa, ota kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Okay, B. What does B stand for? Arson. What stands for C? Commit arson. D.
Don't come near me. I'm going to commit arson. I raised her real well. Talking to my Paul the other day about growing up. He said I was hell to raise right from a little pup. Every time he tried to show me